Nyt on rockimobiili. Mutta mulle soitettiin pari päivää sitten, että tuut sä ajaa tonne Tornioon, niin mikäs tää nyt on? Mä en yhtään muista, mitä tapahtui. No comments. No comments. Tornio Guest House. Ei tuplasen kruussia. Mites meni matka? Siinähän se perse puutu. No niin, nyt me pitää festivaali toimittu. Tässä pitäisi olla, mutta ei oo. Rami. Mikä sä oot? Mä oon Rami. Mikä sä oot? Safkaa löytyy. Kasvisruokailu valmistakin tulossa. Ja mä saan ihan omat spesiaalisetit. Kyllä. Niina, meidän on mukaan, please. Please. Meidän ihana kuski lähti vähän tanssimaan. Oliko hyvä tanssi? Tuliko hiki? Sairaan hyvä. No niin. Vähän vaikee. Okei. Okay. No nyt ollaan... 11. Kohta alkaa. Bon Tyler. Näin, no kello 11 ollaan umpitunneli backstage. Siellä on ihan himmeet hullinat. Kyllä. Meillä on backerilla ihan visusti viinaa. Tänne viinaa ei ole. Onko siellä vettä ja kaikki jotain muuta? Limuun, kolmikoriin, kaikkea. Kai sä haluu napanderin. Onko siellä napanderin? Napanderi ei ollu. Kiitos, kiitos, kiitos. Oi kiitos. Mä laitan heti taskuun. Tää on ihan mahtavaa olla täällä. Oli pitkä matka. 12 tuntia kesti vaan. Tuntia aamulla kello 6. Mut kannatti, nukuttiin autossa, erittäin huonossa asennoissa. Seinäjoki. 1300 kilsaa on laajettu tässä vaiheessa. Rytmi korjaama. Mä en sano mitään. Vittu! Onks toi torakka? Eikö Suomessa ei oo torakoit? On, ei oo torakoita. On! Oma suihku. Los Buenos. Mitä sanot hei sauna, eikö ole aika hyvä? Aika luksu. Aika pikku lava. Vähän omituinen. Joo, eli täällä tiukat säännöt. Mitä ei saa liikuttaa lavalla. Täällä on tiukka mesto. Change over, you know.
Uusi nauha. Keikka on. Oh, hieno. Kyllä nyt lähtee. Kuuntelko maailman jaa? Jako on vielä pitkään telin. Seitsemän kello. No hei, tervetuloa peremmälle. Vähän jänskättelee. Vähän silleen, että ei tiedä mihin pitäis mennä tai tehdä. Jänskättää vitusti. Ihan vitusti. Jaa, no sillä nautiskellen ja tiukkaa, terävää, tekis mieli, mutta näillä mennään. Teillä ei ole niinku biisilista vielä valmis. Ei, eikä naamat, eikä kiukset, eikä mitään. Paljon tässä oli aika? 20 minuuttia. Mitä? Tai ihan normaali. Joo, ei pitäisi olla, mutta on. Miten sä oot? Onko tää niinku suunniteltu tai meikkiä asusti jo? Ei. Aikaisemmin. En kauheemmin. Kuhan räiski. Miten onko tää niinku yhteiskuva Black Lovelessin kautta? No pitäis saa. Aika kyllä kova. Sieltä tuli sellaiset ohjeet, että ei saisi kuvata. Että ei saa niinku mitään niinku näkyä vaspeista tälleen. Ehkä myöhemmin. Ehkä myöhemmin. Sitä voisi ehkä yrittää jollain lailla sumpliin, mutta niinku aika niinku tiukat ohjeet tuli. No, meidän rumpali on siellä. Kyllä. Laitatko Niinan numeron sitten sille Paavolle, se valokuvaaja? Mikä se oli fiilis, kun sä kuulit, että olette vaspilämpäri? Itse asiassa me luultiin, että Katja lähtee Vakkeliin, niin me oltiin vähän silleen, voi on. Mut sit kun Katja päätti, että se ei yleensä lähdekään, niin ylleri. Niin sit oli tosi jees. Innoissaan. Jännittävää. No siis, ei sitä pysty selittämään. Eihän sitä niinku tajunnut ees. Oli vaan silleen, oho. Nyt se vasta oikeesti alkaa niinku lyöttää läpi silleen. Niin mä katsoin, että hypitte siellä se sautsikin aika. Pikku lämmittely vaan. Onhan se kivaa. Tunnin setti, eli vedetään sama kuin Ammerokis ja joka päivä. Ei Never Loved You eikä New Direction. Ei niin. Mut eli New Direction ei. Ei. Eli vedetään 10 biisiä. Mä vähän jännittää. Mua kans. Mä en tiedä, miten mä olen. Läivin käsi. Teillä on aika kuuma täällä. Aha, tässä on vielä vähän tota. Aha, miten sauna, onks hyvä? Täällä on lämmintä. Mulla oli kylmä, niin mun piti henkkärit. Mä menen maksaa erikseen. Hei, oot sä varma, että nää ei oo tota väärännyt paperi? Mä oon nyt ollut 2 viikkoa tämän bändin kanssa kiertämässä ja dokumentoimassa. Eli seuraavaksi tuli kuumat kissat, eli Barbecue Barbies!